Moikka moi! Katsotaan tänään Avonin syyskuun kuvastoselaus. Ja tää on huomenna voimassa, mutta netin puolella se vaihtui jo sunnuntaina, muistaakseni. No tosiaankin tilauksia voi jo tänään maanantaina tehdä, mutta konsultit saa sitten tilaukset eteenpäin vasta huomenna. Ja täällä on alussa aika paljon tuoksuja, kaikki on Far Away-sarjaa. Sinne on tullut Rebel and Diva uutuutena. Ja tässä se onkin. Nämä on kaikki Rebel-tuoksut 1+1=3 tarjouksessa. Eli kun ostaa 3 tuoksua, niin saa 2 hinnalla. 3 kappaletta 42 €. Yksittäin ostettuna nämä on 21 € kappale, nämä tuoksut. Ja täältä löytyy sitten nämä muut. Ja näitä voi sitten mielensä mukaan yhdistellä, miten haluaa. Täällä on miehille Black Sweat Dark tuoksu uutuutena. Sitten löytyy suihkukeelit 250 millin pullot €95. Minkä tahansa mun esitteestä ostamasi tuotteen kanssa. Ja täällä on Love in Bloom, on viimeistä kertaa esitteessä. Sitten muita tarjouksia, jopa 70% alessa, minkä tahansa mun esitteestä ostamasi tuotteen kanssa. Löytyy tämmöiset tuotteet. Sitten True Pro Color. Kynsilläkato on 495 kappale. Ja täällä on muutamia sävyjä myös poistumassa. Ja uutuutena on sitten tuo mattapintainen päällyslakka. Eli antaa siis kynsilläkalle mattasävyn. Tai tuon pinnan, ei sävyä. Sitten uutuutena on Urban Defense meikkivoide suihkertoimella 50. Tuo on 30 millin tuubi ja hinta nyt 6,45 €. Tuossa näkyy nuo sävyvaihtoehdot. Kovinkaan tummia sävyjä ei näe tästä versiosta ole. Sitten uutuutena on tuo Loaded Lip Lacquer sekä sitten True Cream Legend huulipuna. Molemmat on 6,45 € kappale. Uutena Anju-sarjassa on lämmittävä C-vitamiinikuorinta. Sun hinta on 11,50. Sitten täältä löytyy kylpyvaahtoja. Perinteinen limonaati, eli tokeltainen tuolla. Alareunassa on viimeistä kertaa esitteessä, ainakin tässä litran pullossa. Tuoksuja saa hintaan 9,95 € ostaessasi esitteestä muita tuotteita hieman vajaa 15 € arvosta. Sitten lisää tuoksuja, saapi yhdistellä näitä. Uutena myös Pollution Protect plus Fresh Black kangasnaamiot. Tässä on setissä 3 kappaletta ja niiden hinta on 8,50 €. Ja se on niinku semmonen, minkä itse saa sekoittaa sitten. Eli naamio-osa on kuiva ja sitten neste on erillisessä puoliskossa. Täällä on kanssa Anuvin tuotteita, minkä tahansa mun esitteestä ostamisen tuotteen kanssa tarjouksessa. Täällä on distillerit sekä sitten ampullit. Nutra Effectsit. Täällä on Clear Skin. Sitten on tuo Cannabis Sativa Oil-sarja. Sitten
Sitten täältä löytyy lisää tuoksuja. Ja tästä sitten onkin eteenpäin vain näitä hajuvesiä. Uutuutena tulossa lokakuussa Luck Lucky Me From Him ja Luck Lucky Me For Her tuoksut. Ja niistä saa nyt tilattua 1,5 millin näytteet tai 10 millin tuommoiset suihkepullot. Täällä on vartalo tai tuoksusuihkeet 395, minkä tahansa mun esitteestä ostamasi tuotteen kanssa, jos ei välttämättä hajuvettä halua, mutta haluaa vähän semmoista ehkä kevyempää tuoksua. Sitten täällä on miesten tuotteet. Täällä on Absolute by Elite Gentleman 1995 uutuutena. Sitten viime jaksolla oli kaikki miesten tuotteet poistumassa ja tässä on nyt niitten tää uusi kuosi tai uusi sarja. Nuksen meikkejä, pari sivullista. Unlimited Instant Lip Ripsiväri 1095, saatavina Blackest Black sekä Brown Black sävyt. Kulmapaletti uutuutena, siinä on kanssa kaksi erilaista, on Medium sekä Medium Dark. Ja tässä isossa kuvassa on tuo Medium Dark paletti. Huulituotteita. Täällä on meikkivoide plus peiteaine 1295, minkä tahansa muun esitteestä ostamasi tuotteen kanssa. Color Trendin meikkejä. Sitten muotiosasto. Sitten löytyy outlet-puoli ja tää on se osasto, mistä ei aina tiedä, mitkä on poistumassa ja mitkä ei. Ne saattaa joskus aina olla kumminkin sitten seuraavassa kuvastossa, mutta on ehkä hitusen edullisempaan hintaan. Rintasyöpäkampanjan tuotteet. Sitten on vartalon hiukset. Täällä on Pannespa Setti 2295 Perfectly Purifying-sarjasta, mutta on myös sitten erikseen ostettavissa myös. Täällä on kasvonaamioita 445 ja vartalovoit 745 kappale. Täällä on uutuutena jättipurkit, banaani ja avokado vartalovoiteet 750 milliä 595. Jalkojen hoitoa. Sitten hiuksille. Minulla taitaa olla tämä hiusseerumi tällä hetkellä käytössä. Ja olen kyllä tykännyt tosi paljon, helpompi harjoita hiukset. Ja etenkin sattuu olemaan vielä semmoinen hoitoaine, missä ei ihan niin kuin ole tehoja riittävästi, joka jättää hiukset takkuun, niin tämä kyllä auttaa sitten suihkun jälkeen.
Täällä on 400 ml shampoot, 345 tai hoitoaine 295, minkä tahansa mun esitteestä ostamisen tuotteen kanssa. Sitten Avon Naturals-sarja on uudistunut ulkoasultaan. Eli täällä näköiset on nämä uudet pullot ja sinne on tullut uusi kookos- ja teorenkukka shampoo-hoitoaine. Eli siinä on molemmat samassa. Sitten on kuuden tuotteen setti 14,95, minkä tahansa muun esitteestä ostamasi tuotteen kanssa. Täältä löytyy lahentelikäsivoide. Sitten on Color Correction CC-hoitosuihke hiuksille, ruusuvesi kasvoille. Sitten on tuo kylpyvaahto, Planet Spaan tyynysuihke ja sitten laventeli jalkasuihke. Täällä on sitten lasten osasto. Tuoksusuihkeet 295 ja viimeistä kertaa esitteessä on Sugar Plum and Fairy, the Sugar Plum Fairies, joka on tuolla vasemmassa alanurkassa. Toiseksi ja toinen vasemmalta lukien. Saa nähdä, mikä tulee talveksi kautta syksyksi uutuutena, koska tuo taisi tulla viime vuoden syksylle joululle. Sitten täällä on tämmönen liparen välissä. Täällä on nestesaippuat kaksi kappaletta, 370 yhteensä. Itse asiassa tässä ei tähän lukea, että saako yhdistellä vai pitääkö olla samaa, mutta olettaisin, että voi olla siis niin kuin sekä että. Käsivoiteet on euro 95 kappale. Sitten täältä löytyy suihkukeelit. Nämä on 500 millin pullot, yksi kappale 295 tai kaksi kappaletta 390. Sitten vielä isommat, tämä on 720 millinen 495 kappale. Uutuutena Peach Velvet kylpyvaahto. Ja täältä on 500 millin tuotteesta on poistumassa sitten tuo kirsikan kukinto tuoksu. Enchanto tuotesarja saa lisäyksen. Siinä on tulossa Intense-sarja. Siihen löytyy itse asiassa kaikki, mitä muissakin sarjoissa, plus sitten vielä tulee tuo vartalomousse. Täällä on 295 alkaen hiustenhoitotuotteita. Ja nämä on kaikki euro 95 kappale, minkä tahansa mun esitteestä ostamasi tuotteen kanssa. Ja täällä on sitten kynsilakkoja. Nämä on yksi kappale 645 tai kaksi kappaletta yhteensä 990. Ja se koskee sitten sivuja 218-222. Eli täältä nämä kaikki plus sitten täältä tämä koko rivistö. Täällä on vielä pari tuotetarjousta. Ja takasivulta löytyy True Color Flawless Make Puuteri 795, minkä tahansa mun esitteestä ostamasi tuotteen kanssa. Tämmönen kuvastaten selaus syyskuussa. Nähdään taas seuraavilla videolla. Moi moi!